Se on Henkka tässä, moi. Nyt on itse asiassa päivän toisen retken aika, vaikkei se ehkä YouTube-maailmassa siltä vaikutakaan. Ja nyt lähdetään tutustumaan Pyhälänvuoren näkötorniin ja katsomaan, että löytyykö sieltä vielä jonkinlaisia ruskamaisemia. Ja tämän retken niin kuin se pääliikuntasuoritus on se, että kävelee pitkät portaat ylös, vaikka vissiin täällä joku pururata kyllä meneekin. Nyt on tää retki niin sanotusti taputeltu. Täällä oli vielä ruskaa kivasti jäljellä. Kiitos kun katsoit tän videon ja ei muuta kuin moro!